Ols-kapteeni Olli Kinnunen takana 0-7 kotitappio. Se ei varmasti kapteenin mieltä hirveästi ylennä, mutta kerro vähän, että mikä jäi tänään piippu, muu kuin viimeistely. Joo, tosiaan ei kyllä niin miellytä tämä tulos minua eikä varmaan ketään tässä joukkueessa tai koko viikonlopun tulosta, että eilen aika huono esitys ja tänään vähän heikko startti tuossa varsinkin, mutta jos ei nyt laittaa miettiä sen enempää, että 7-0 hävittiin, ei tehty yhtään maalia, mutta parannettiin mun mielestä kuitenkin tuossa kahteen viimeisen erään niin kuin ihan huomattavan paljon ja pidettiin siinä palloa ja toinen erä varsinkin tosi hyvä, siinä olisi voinut vielä kääntyä se peli parilla hyvällä mailla vielä meillekin, että ei nyt lähde tätä peliä ihan niin tuomitseen tuohon 7-0, mitä nuo numerot näyttää, että siitä on niin kuitenkin ylpeä jätkistä, että parannettiin vielä tuossa vaikean ensimmäisen erän jälkeen tuohon malliin. Niin nyt muutama päivä reeniä ja huilia ja ensi viikon loppuna jälleen kaksi ottelua. Minkälaisia asioita pitää tulevalla viikolla parantaa, että tämä pari tappiota jää vaan tuonne kaukaiseksi muistoksi? No niin kuin eilen ja tänäänkin niin annettiin tosi ilmaisia maaleja kaverille heti tuohon alkuun ja sitten kaveri pääsee johtoon. Kummatkin joukkueet, mitä oli eilen Indiassa tänään Oilers, niin hyviä niin kuin tuossa johtoasemassa pelaamaan, että ei sitten pysty sitä kääntämään kyllä millään, että puolustivat sitten hyvin tätä omaa maalia, niin kyllä meidän pitää siihen alkuun terävöittää, että ei heti anneta sitä neljää maalia kaverille siihen alkuun, niin voidaan voittaa toi peli sitten. Hyvä Olli ja kiitoksia. No niin, ja seuraavana haastattelussa Oilersin Heikki Iskola. Taisi hattutemppu tulla tänään, mutta teiltä kokonaisuutena aika kypsä esitys. Ootko samaa mieltä? Sen verran alkuun korjaa, että Broidi on tuolla alhaalla. Niin. Mutta joo, vähän jänskätti, kun tultiin hallille, kun ei ollut kuin tunti aikaa valmistautua, mutta mun mielestä saatiin ihan hyvä startti ja hyvät maalit siihen eka erään ja sitten pystyttiin aika fiksusti tänään pelasi johtoasemassa. Niin, tuon 0-4 johtoaseman jälkeen Kinnunenkin tuossa puhui, että Ols pääsi vähän peliin kiinni, mutta oliko se myös teiltä tietoista, että vähän lyö liinoja kiinni ja riskitasoa tiputetaan ja pidetään se johtoasema tiukasti? No ei se ehkä tietoista, mutta se on ehkä ollut meidän semmoinen tapa vähän, että tavallaan lyödään aika isosti siihen alkuun ja koitetaan sille viedä kaveripeliintoa pois ja sitten pystytään vähän jarruttelemaan, mutta ei mun mielestä me aika hyvin keskusta puolustettiin, sinne ei kauheasti Olssi tänään päässyt, niin en ehkä siinä sillä lailla näe, että himmailtiin, mutta pelattiin ehkä vähän tiiviimmin ja iisimmin. Mitenkä Oilersin kausi jatkuu? Oliko niin, että seuraava ottelu ensi perjantaina eräviikinkään vastaan kotona? Mä en tiedä, voi taitaa olla, ilmeisesti on. Se on meille kanssa iso peli ja siitä me halutaan täyspistepotti. Hyvä, kiitoksia ja turvallista kotimatkaa. Ja sitten valmentaja, voittaneen joukkueen Heikki Luukkonen. Oliko se Heikki semmoinen ottelu, niin kuin ennen tuossa ottelua puhuit ennakossa? No aika lailla ehkä silleen, että tosiaan meillä oli kirvelevä tappio edellisillalta ja saatiin kanavoitua se energia tänään tekemiseksi ja tuntui siltä, että me oltiin ehkä eka erässä se pohjoinen puhuri ja saatiin muutama maali siihen, päästiin vähän keulille ja ehkä oli vähän niin kuin samanlaista kuvaa pelissä kuin eilenkin, että sitten johtoasemassa niin ehkä sellainen aktiivisuus hiukan ropisi, mutta sitten saatiin loppuun taas pientä nostetta ja vapauttava viides maali, niin ehkä sen jälkeen sitten löytyi taas se uusi rentous ja aktiivisuus ja maltettiin tehdä hommia sitten koko kentälle. Niin, kaksi peliä varsinaisella peliajalla yhteensä kolme päästettyä maalia, niin se nyt kuitenkin varmasti tyydyttää, vaikka eilen se pisteet siitä pari pistettä karkasikin. No joo, ehkä se on ollut sellainen trendi, että me ollaan yritetty sitä omaa päätä tilkitä. Ja tuossa viime vuoden finaaleissa Classic opetti meille aika paljon ja se on sellainen, että silloin jos se puolustuspelaaminen on jykevää ja pystytään pitämään ne vastustajat vähissä maaleissa, niin se antaa mahdollisuuden voittaa niidenkin iltoina, kun ei välttämättä se hyökkäyspeli ole ihan timanttista ja se tiki-taka ei toimi.
Kiitoksia, Heikki. Ja sitten viimeisenä kotijoukkueesta päävalmentaja Harri Naumanen. Nyt ei varmasti niin kuin tyydytä tuo peli. Kokonaisuutena ei tyydytä, ei peli eikä sillä viikonloppu. Niin tuossa sanoit, että on ennen peliä, että tämä on tietynlainen näytön paikka ja kasvosen pesun paikka, mutta se oli aika murhaava se alku 0-4 ja vähän sama trendi jatkui kuin eilen, että aika ilmaisia annettiin, niin tietenkin nopea analyysi nyt pelin jälkeen voi olla vaikea tehdä, mutta löytyykö sieltä nyt päävalmentajalle jotain juttuja, mitä mielessä pyörii, että mihin voisi parantaa ja vaikuttaa siinä esimerkiksi valmistautumisessa? Joo, no nyt sillä lailla alkuun täytyy sanoa, että kokonaisuutenahan tuo nyt peli oli sillain kaksi viimeistä erää ihan kohtuu hyvää, ainakin osittain. Jos eilen oli koko joukkueella jonkinlainen alavire, niin tänään sitä oli kuitenkin osalla oli ihan jo normaalia peliä. Mutta että tuo peli alku oli vähän erikoinen, että siinä nyt meni kaikki pieleen, mikä voi mennä pieleen, että siinä nyt täytyy miettiä, koko viikonloppu oli näin alavireinen kokonaisuutena, niin jotakin nyt on mennyt valmistautumisessa kyllä pahasti pieleen, että siinä totta kai valmentajana saa kyllä miettiä aika tarkkaan, että mitä sitä on nyt tehnyt tässä nyt viikon aikana, että mitä ratkaisuja ja miten on valmistanut joukkue, että kyllä pahasti mennyt pieleen. No tuleva viikonloppu, tupla viikonloppu vieraissa, tätä ei tarvitse kauaksi jäädä murehtiin. Mikäs muuten tilanne tuolta Valtteri Parvianen, Matias Tiira, Valte Karvonen muun muassa nyt kokoonpanosta ollut sivussa, niin onko heidän tilanteestaan antaa jotain lisätietoa? No oikeastaan siinä nyt ainoastaan varmaan Parviasen Valtteri on lähimpänä pelikuntoa, että hän tietysti on vielä pitkä sellainen pelaamattomuus taustalla, että sellainen se huippukunto on vielä rakenteella, mutta että varmaan nyt tässä lähimpänä ainakin pelikunnosta. Hyvä. Kiitos, Harri.